No niin, Aapo, mikä on tunnelmas? Ihan ok. Ok fiilis. Joo. Siis tämähän on täällä ainut reitti tänne meidän hotellille on tämmönen ihmeellinen sivukuja. Tän kun missaat, niin et pääset mitenkään sinne. Ainakin mä hommasin sen tänään. No, mun mielestä tää on ihan kiva. Kun on semmonen autenttinen Kiina-fiilis, ei mitään pilvenpiitäjiä. Siloteltu juttu on tämmönen niinku. Porrat vaan jatkuu jos. Loputtomasti. Nyt pysy pystyssä. Ja viimeinen. Ja viimeiset askeleet sitten. Ei se jatkuu vielä siitäkin. Noniin, näihin kuvia tulemiin.